Pathfinders-yhteisö eivät vain seuraa virtaa. Pathfinders-yhteisö he kuuntelevat maata, ihmisiä, hiljaista sykettä, joka niistä syntyy. He aloittavat polkuja siellä, missä muut näkevät vain määränpään. Pienin askelin, vaikka epätietoisesti, silti rohkeina, sillä he tietävät, että muutos alkaa tästä, yhteenkuuluvuuden tunteesta. Pathfinders-yhteisö eivät näe uudistumista vain unelmana, vaan jokapäiväisinä tekoina. He rakentavat yhteisöjä, kantavat toivoa, niitäkin, jotka ovat vielä tulossa. Haasteet muuttuvat mahdollisuuksiksi ja erilaisuus vahvuudeksi. Jokaisella askeleella löytyy rohkeutta yhteisöstä. Yhdessä kuljemme pidemmälle. Tule mukaan liikkeeseen, uudistetaan tulevaisuus.